Tääkin jo toimii, kokeillaas. Okay. 78,7. Pystyy näköjään vaihtamaan noita kanavia. Ei sieltä kyllä nyt tuu mitään. Kitarahan nyt toimii aina. Nyt tulee finaalikenttä vieläpä. Semmon niminen kuin Alcatraz-finaali. Where in the hell are we? Alcatraz, siin saari. Kultainen portti. Tässä vaiheessa saisi kyllä kutittaa. No sehän käy minulle. Missä tuo toi, niin minä otan sen tuolta. Damn! So it's cold out here! Joo. Time my buddy Keith wanted to see what it felt like to be in a snowstorm. He said he ain't ever seen real snow. Only snow we get is from that big machine that cleans the ice rink. So he just figured he'd make do with that big machine when it went to dump its load. He just lay under it. Man, took us 2 hours to dig him out. Yep, lost 2 fingers and a thumb. Tankki on vielä nähnyt. Shoot it! That hit the spot. Hold up. Healing. All good now. I like yhtä hyvin. Oh yeah. Mä kohtaan kerro, että mikä tässä on kyseessä. Täällä. Täällä on ammo up here. Ammusleja. No joo. Ainakin ammusleja löytyy siitä. Tää se. All right now. Yeah. You got it, boy. Sitten on Carveri.
Alkaa saa siinä museovankilassa. Jaha. Miten ne tonne jää? Sit valmista. Hey, no. Gas me up, I'll get you out of here. I'll get you up, I can get going. Miten käy ilmi, niin pitää pitää 9 bensakannua. Aina välillä noita tankkeja, olisiko parisen kappaletta. Mihin se bensa nyt vietiin tässä, minä en muista. Tonne se. Oli yksi. Täällä on megikittejä. Ja toi helikopteri, tossa on sit se, millä lähdetään karkuun. I got this one! Se tulee sit jossain vaiheessa. Vaiheessa tankki. Siis tarkoitan pari tankkia. Pitää muistua noi. Game on, baby! Otetaan nää, mitkä on tässä ylimmällä tasolla. Tää bondi ja hoitellaan noi. Sitten tonne. Yksi vaan. I got one. Tun näköisiä kiisselkannuja sinne. Viis vielä. Reloading. Reloading. On tuollakin puole. Tässä ei välttämättä tonne ihan alas tarvi mennä. Tää asia. Helvetin huppari tuli käpälöimää. Huppari naama. Tää noi avata nää. Ja nyt tulee toi tankki. Watch out! Reloading. Missä se tankki täällä muuten? Ääni kyllä kuuluu, mutta ei oikein näy mitään. I'm grabbing pills. Mä tehdään parannus. Aikamoiset kusiputkat. Aikamoiset kusiputkat nääkin. Täältä tätä leikkiä tänne ylemmälle tasolle. Sinne.
4 vielä jäljellä. Got it. No, siinä oli se smoke, eli onko minä aiemmin näin? Tässä kentissä kyllä riittää koluttavaa. Tuonne sitten yli ei voi mennä, kun tuossa on katto niin matalalla. Assasta ja... Löytyykös tosta alemmalta tasolta? Siinä on se äsken aiemmin tapettu tankki. Tossa oli. Vähän luulen, että joutuu menemään toisellekin puole. Tankki. I'm healing. Hey, can y'all cover me? I gotta heal. Tuli toka tankki, mikä tässä tulee. Jos noita megikittejä löytää täältä. Näytty noinkin se metsästäjän tappo. Itatalla. Kuulonta. Hetkonen, mistä tästä ne pääsee tuonne toiselle? Täytyis löytää ammuksia lisää ja pia. Tällä puolella ei näytä olevan ollenkaan, että tänne ei kannata enää lähteä. Tästä tänne alas. Tänne näin. Onko se kytki? Se on tietysti tuo toisella puolella. Löytyyks täältä? No eipä täällä nyt näytä oleva. Tuossa ylemmällä levelillä niitä kyllä on. Täällä näyttää vai jotain. Peräti kaks on tossa. Olisi ollut niin hyvä tullut. No joo, oikeastaan oli. Kohteli kai jo kaukana.
että ei jälki on ihan kaksi jäljellä. Otetaan mitä? Hei! Ammo here! Täällä ei muita. Ammuksia ja aseita on kyllä jaettu ihan kiitettävissä määrin. Semmonen se, että paetaan tulla helikopterilla, niin se on asian laita. Melkein ollaan valmiita lähtöä. Saattaa vielä tulla yksi tankki tossa, mutta ei välttää. No niin, täältä tää. Tää on kivivasi. Saksasta antaa noiden oikein puolen. Oi, se on perse. No poti yes. Hey man, hold up. Healing. That's what I'm talking about. Tosi vie tänne alas, kun se ratsasta ja tuli. Tuli kuola joo tossa. I got one. Täytyy varoa noita syljöitä. Mitäs tarkoitaan smokereita ja spittereitä, kun se aloittaa. Ei hemmetti, toi ei kyllä nyt ollut tarkoitus tänne noin. Nyt sit tänne vaan. Tässä sen näkee millainen tää tän kampanjan loppu on. Sit katsotaan nyt vielä nuo loppustatsit koko tästä kampanjasta. Kaikki on paennu. Vaikeustaso normaali. Ja siinä on hieno loppuruutu. Tunti 43. Kuka ei kuollut kampanja aikana. Nikkiä lukuun ottamatta kaikki lamaantuu. Sitten siinä tapot lähi tai nää ja Ykkös ja Rohelen kanssa puumereissa. Mä otin eniten pataa. Rohelen häirittiin pahesti noitaa. Mä paransin yhden kerran. Semmonen peli.